Kiitoksia. Aivan erinomainen paketti. Jos mietitään, että populismi on heijastanut sellaisia yhteiskunnan ongelmia, joihin meidän pitäisi löytää ratkaisuja, niin tässä mielestäni on tullut yksi esille, on kuitenkin tämä alemman keskiluokan, voisi sanoa myös työväenluokan aseman heikkeneminen. Se on mielenkiintoista, että tämän päivän poliittisessa kielenkäytössä vain Trump puhuu työväenluokasta. Siis tuossa puheessaan valtiolle hän mainitsi 5 kertaa sanan työväenluokka, se oli saanut ne mobilisoitua. Täysin asia yksi, josta ollaan ilmeisesti samaa mieltä. Oli itse USA:ssa taloustieteen konferenssissa, jossa yksimielisesti oltiin sitä mieltä, että globalisaatio, kaupan vapauttaminen on nostanut keskimäärin elintasoa, on nostanut miljardia ihmistä köyhyydestä, mutta kehittyneissä maissa on tapahtunut tämmöistä rapautumista. Ja että täytyy löytää uusi talouspolitiikan konsepti, joka on mukaanottava kasvu, jossa kaikki pysyy mukana. Tämä on asia yksi. Asia kaksi, toisessa tilaisuudessa oli ollut, tämä ei tässä tullut niin paljon esille, mutta kuitenkin se 2016 vuosi, 2015-2016, kun tämä maahanmuuttoliike oli hallitsematonta, silloin syntyi semmoista populismaalta, joka on vaikeasti hallittavissa. Ja se toinen teesi on se, että toinen alueessa pitäisi tehdä enemmän on se, että löytää yhteisiä ratkaisuja maahanmuuttoon, joka tarkoittaisi yhteistä ulkorajakontrollia, yhteisiä ratkaisuja maahanmuuttoon, turvapaikkapolitiikkaan ja parempaa kotouttamispolitiikkaa. Heitä nämä kaksi teemaa. Onko jos ajatellaan, missä populismi saattaa heijastaa ongelmia, jossa meidän pitäisi tehdä parempia ratkaisuja, olisiko muita sellaisia suuria kysymyksiä vai onko nämä ne pääasiat? Kuka ottaa pallonkin? Ilona näistä puhui äsken, ne on tutkinut paljon tätä asiaa. Ne ole hyvä. Joo, tuo vuoden 2015 piikki ja se kaos ympärillä, niin se on yksi mun tutkimuksen alueista, kun mun väitöskirja koskee eurooppalaisten maahanmuuttoasenteita, niin mä lähdin tutkimaan ja mä sain semmoiset tulokset, joihin mun ohjaajat reagoi sanomaan, että sä oot varmasti tehnyt jonkun virheen, että tää ei voi olla näin, ja siinä sitten piti todistella, että tilastot pitää paikkansa ja mun tulokset oli sitä, että sen vuoden 2015 jälkeen maaseutu voittoisilla alueilla Suomessa ihmisten mielipiteet kääntyi maahanmuuttoa puolustaviksi. Eli he näkivät sen tuomat edut omalla paikkakunnallaan siinä, missä ennen he eivät sitä nähneet. Kun taas kaupungeissa se kääntyi maahanmuuton vastustamiseksi, eli kaupungit näkivät tässä vähemmän voittoa itselleen, ehkä enemmän kustannuksia. Ja siitä sitten lähti pyörimään tämmöinen pallo, jota mä lähdin väitöskirjassani tutkimaan, eli nämä maaseutukaupunkierot näiden uusien poliittisten liikkeiden selittäjinä. Ja mun mielestä tässä pitäisi keskittyä tosi paljon enemmän siihen, että miten globalisaatio on saanut joistain alueista entistä vauraampia ja vauraampia koko ajan ja köyhdyttänyt joitain alueita, eli tämä maiden välinen sisäinen eriarvo ja se, että kuinka saman kansalaisuuden omaavat ihmiset voivat katsoa sivusta, kun jotkut alueet rikastuvat ja itse köyhtyvät. Ja esimerkiksi itä-saksalaisten suurta maahanmuuttovastaisuutta ja AfDn suurta suosiota alueella selitetään jossain määrin myös sillä, että Saksan valtio käyttää rahaa pakolaisten vastaanottamiseen ja heille kustannetaan asioita, joita ei sitten niille tavallisille itä-saksalaisille kustanneta. Tämä on tietty kateus. Se ei välttämättä johdu siitä, että ihmiset olisivat rasisteja sinänsä, mutta jos tuntuu siltä, että itse ei saa ja menettää koko ajan ja jotkut toiset saavat, niin se syöttää tätä populistista liikehdintää. Ja jos tähän eriarvoisuuteen olisi sitten alueellista, taloudellista, tähän puuttuminen voisi toimia minun mielestäni hyvin ratkaisevana tekijänä tässä. Tässä meiltä muut panelistit. Jukka. Sanoisin, on ihan samaa mieltä. Ehkä lisäisin sen, että kuitenkin niin sanotusti niin kuin ongelmia yhteiskunnissa eniten aiheuttavat nuoret ihmiset, että heille pitäisi antaa tulevaisuuden toivoa tavalla tai toisella. Ja jotenkin toivoisin, että sitä säätykiertoa saataisiin menemään hiukan ylöspäin.
mutta enemmän kuin alaspäin ja tämmöisiä virtaamia, mutta se on hankalaa. Mutta kiinnittäisin vielä huomiota siihen, että se on muutamina vuosina tapahtunut hyvin nopeita muutoksia. Tämä Trumpin valtaantulo ja sen jälkeinen aika on käsittämättömän erilaista kuin aika muutamaa vuotta aikaisemmin. En malta olla kiinnittämättä huomiota siihen, että 2011 oli niin sanottu arabikevät, joka aiheutti koko maailmassa tällaisen, voisiko sanoa, niin kuin demokratiavaatimusten aallon. Tulokset oli sitten mitä oli, mutta sehän levisi sitten myös läntiseen Eurooppaan ja itäiseen Eurooppaan. Vaadittiin hyvin paljon Occupy Wall Street-liikkeitä, kaikkea tällaista. Vaadittiin demokratiaa ja hyvin nopeasti se sitten kuihtui tässä taas. Ja jotenkin maailma on käynyt siinä mielessä näiden medioiden kanssakin arvaamattomammaksi, että nämä muutokset saattaa olla äärimmäisen nopeita. Tämä media ei selitä tietenkään yhtään mitään, mutta se pitää ottaa huomioon. Paapa. No kyllä nämä kaksi asiaa tietenkin, niin ne on niin kuin ihan selvästi tärkeimpiä. Mä julkaisin vuonna 2017 semmoisen kirjan Vapauden markkinat, joka kuvasi uusliberalismin nousua ja sitten umpikujaa. Ja kyllä semmoisia jälkijäristyksiä siitä uusliberalismista, niin kyllä ne on vaikuttanut hyvin paljon vielä niin kuin viime vuosina. Eli tämä ekin kysymys siitä, että pitäisi kehittää semmoinen talouspoliittinen malli, jolla tähän niin kuin vastattaisi. No sitten tämä ihmisten liikkuminen maasta toiseen eri syistä, pakolaisena tai muuten, ja se on kyllä raju juttu, ja mä luulen, että siinä joutuu esimerkiksi Jutta Urpilainenkin muutaman kerran miettimään nyt, mitä EU pystyy tekemään. Kun katsoo se, mitä tapahtuu Afrikassa, ja kun katsoo, mitä tapahtuu Lähi-idässä, ne ei rauhoitu, vaan tulee entistä levottomammaksi, ja ei siellä ainakaan niin kuin valtavat tulojen lisäykset ole lähivuosina niin kuin kyseessä. Eli nämä liittyy niin kuin myös toisiinsa, ja kyllä se ekin, niin sinulla edelleen tuo poliittinen silmä aika tarkkaan. Jos me lähdetään, että me ollaan varmaan samaa mieltä tästä, että tietty köyhtyminen, näköalattomuus on se avainongelma, ja ehkä Suomessa vielä erityisesti, kun me on katsottu näitä tutkimuksia, Suomen Pankissa muuten tehty myös niitä, niin tämä meidän nuorten miesten asema. Että jos sä jäät ilman peruskoulun jälkeistä koulutusta, toista asteen koulutusta, ennuste, että sä et työllisty, kasvaa. Juuri tuli yksi suomalainen tutkimus esille, jossa verrattiin samalla aineistolla nuoria, niiden koulutusuraa ja rikollisuuskehitystä. Ja havaittiin, että ne, jotka ei saanut peruskoulun jälkeistä koulutusta, rikollisuus on kaksinkertaista verrattuna muihin. Että tämä politiikkakysymys, että tämä osittain heijastaa, tämä populismi on tämä eriarvoisuus ennen kaikkea, syrjäytyminen, ihmisten jää se käsitys, että ne ei voi vaikuttaa omaan kohtaloonsa, ei voi työllä muuttaa sitä. Että ehkä tämä on semmoinen iso poliittinen johtopäätös, jos me ollaanko suurin piirtein samaa mieltä. Onko tästä maahanmuutosta, jos sitä ajatellaan, niin onko siinä tehtävissä jotain? Jos meidän EU:ssa on yksi ulkoraja vuotaa, sitten EU:n sisällä liikkuminen vapaata, eikö tässä joku ole umpikuja? Tutkimusten mukaan ihmiset pitää suurimpana etuna EU:ssa sitä, että ihmiset voi liikkua vapaasti, ja suurimpana ongelmaa maahanmuuttoa. Miten sitä on ratkaistavissa? Onko se samoja ihmisiä? Keskimäärin, prosentit on melkein samat. Joo, jatka vain. Keskimäärin samoja ihmisiä, joo. Joo, että ei mulla tässä niin kuin mitään. Se on selvää, että se vuoden 15 piikki, niin se oli raju, ja kun siinä poliitikot eivät pystyneet, kun he joutuivat niin äkisti sen tilanteen eteen, eivät pystyneet niin kuin kestäviin ratkaisuun, niin kyllä se edelleen niin kuin painaa. Ja jos tulee, mutta mä ennustan
vähäisellä sillä yhteiskuntatieteellisellä metodipohjalla, mitä mä sain aikoinaan Helsingin yliopistosta, niin mä ennustan kyllä niin kuin sen, että Lähi-idän ja Afrikan homma ei ole niin kuin sillä tavalla hallinnassa vielä. Eli jos ei tehdä niin kuin isompaa työtä, niin se kyllä niin kuin seuraukset kohdistuu meihin. Mulle tuli mieleen tässä pari päivää sitten, oliko se kunta-alan liitto julkaisi tilastoja siitä, että mitä suomalaiset kuntien asukkaat haluavat, niin taas oli samat prosentit, siis että suurin osa ihmisistä haluaa lisää palveluja, mutta tämä sama osa ihmisistä ei halua myydä kunnan omaisuutta, lisätä verotusta tai tehdä mitään muuta, mikä niin kuin heitä veisi rahaa. Eli siis aina halutaan lisää, mutta sitä ei haluta kustantaa, niin tuli mieleen vastauksena siihen, että halutaan itse mennä Eurooppaan ulkomaille, mutta ei välttämättä haluta niitä muita ihmisiä omaan maahan. Että tämmöinen niin kuin näkökulma asioihin on aina vähän itsekäs ihmisiä, tai ei tajuta sitä kolikon toista puolta. Esimerkkinä myös Britannian Brexit-neuvottelut, että he halusivat pääsyä vapaille markkinoille, mutta sitä ihmisten vapaata liikkuvuutta ei enää haluttu. Ja se EU sanoi, että näin ei käy, ja siihen ne neuvottelut vähän niin kuin tyssäs. Mutta joo, vastauksena tähän, että miten tätä voisi sitten loppujen lopuksi parantaa, niin mun mielestä pitäisi enemmän kartoittaa sitä, että missä alueilla se vastaanottokapasiteetti on sellaista, että siitä se voitaisiin kääntää alueen hyödyksi. Esimerkiksi Suomen oloissa Lappi haluaisi sinne vaikka ketä maahanmuuttajia, mutta siinä ei oikein tahdo mennä ketään, että tämmöinen kysynnän ja tarjonnan vastaamattomuus on tämän suuri ongelma, ja näitä maahanmuuttajia, missä tahansa ne tuleekin, niin päätyy semmoisille alueille, missä heitä jo on, ja se on myös ymmärrettävää, jos jossain vaiheessa nämä alueet, jotka sitä saavat ihan suhteettoman paljon, niin jossain vaiheessa se kamelin selkä menee rikki, ettei enää jaksa, että tämmöinen tasapuolisempi ja suunnitellumpi ja hajaannutempi ratkaisu voisi minun mielestäni toimia. Ihan lyhyesti, mulla ei ole politiikkasuosituksia, mutta mä pelkään, että toi Paavo Löppösen arvio Afrikan tilanteesta ja maailmantilanteesta, ottaen huomioon vielä nyt, kun näin presidentti Halosen tässä, niin pitää mainita tietysti tämä suuri kohtalon kysymys, eli ilmastonmuutos ja kestävä kehitys, niin ottaen huomioon tämänkin näkökohdan, niin tilanne voi olla aika hankala sinällään. Ja toinen näkökohta, minkä haluaisin nostaa tässä esiin, joka tuli tässä kaikissa alustuksissa kyllä sinällään esille, on se, että miten me saisimme näissä asioissa ja muissa asioissa ikään kuin todellisen asiantuntijatiedon merkityksen suuremmaksi poliittisessa päätöksenteossa. Se on iso ongelma todellakin, ja kaikki olemme sitä mieltä varmasti, että poliitikot päättävät ja niin poispäin, mutta asiantuntijatiedolla pitäisi olla suurempi merkitys päätöksenteossa, puhumattakaan sitten julkisessa keskustelussa, jota käydään mielestäni yhä röyhkeämmin niin kuin valhetiedoilla, virheellisillä vertailuilla ja väärillä analogioilla. Tämä on hyvin tärkeä asia. Tästähän Paavo Löppönen puhui myöskin tästä tutkimustiedon käytöstä, mistä Koivisto on puhunut. Ja pitäisi aina pitää selvänä se, että arvovalintoihin saa vain kansanedustajat mandaatin vaaleissa. Mutta tutkimustiedolla voidaan valita ne parhaat välineet, millä tavoitteisiin päästään. Tähän kotouttamiseen liittyen, niin siitä on Suomen tutkija Martti Sarvimäki tutkinut parhaita kotouttamispolitiikan keinoja. Iloinen tunti hänet hyvin. Siitä on paljon tietoa. Se tapa, miten tämä tutkimustieto tulee politiikan käyttöön, niin se vähän vaihtelee. Paavo. Niin, mä valitan nyt tässä omaa murhettani. Siis on se hurja juttu, että semmoiset tieteen ja tiedon suurvallat, perinteiset suurvallat kuin Iso-Britannia ja Yhdysvallat ovat menneet, siellä on tietenkin, mutta muualta tulleita tähtioppilaita kyllä, niin kuin, mutta se on murheellista, että poliittinen johto systemaattisesti vähättelee, vastustelee, välttelee tieteellisen tiedon ja asiantuntijatiedon niin kuin käyttöä. Ja käy myös niin kuin aktiiviseen
tappeluun sitä vastaan. Ja tämä on vanhalle tieteen opiskelijalle kauhea murhe. Tämän nykyisen hallitusohjelmassahan korostetaan tutkimuksen ja tiedon käyttöä, ja se onkin tietysti se kova paikka, jos sattuu, että tutkittu tieto ei vastaa omaa ennakkokäsitystä. Sekin pitää politiikassa ottaa sitä vastaan. Kohta tulee yleisön kierros, mutta täytyy miettiä, missä me on tehty oikein. Palataan vielä Afrikkaan, niin se on totta, että ulkorajakontrolli ei riitä, ellei Afrikka voi kasvaa ja sillä tulevaisuuden näkymä. Ja se, että Jutta Urpilaisilla on salkku, jossa on muuten EU:n kolmanneksi suuri budjetti, kolmanneksi suuri henkilökunta ja todennäköisesti polttavimmat ongelmat EU:n kannalta, eli Afrikka, niin vähäteltiin täysin siinä vaiheessa, kun tämä tuli julkisuuteen, niin on sitä samaa mieltä. Miten sitä oikeusvaltio? Onko siinä Suomi toiminut oikein? No, mä sanoisin näin, että Suomi on toiminut tässä EU-puheenjohtajakaudella erittäin ilahduttavasti siinä, mutta eikös tässä kohta jo Kroatian vuoro ala tulla ottaa viestikapula ja pelkään, että sitten ei jatku ehkä se sama linja, mutta kyllä tässä uusia ideoita ja uusia ajatuksia on ollut ilmassa tähän liittyen ei valvontamekanismeihin ja vastaaviin, että kyllä mä näen niin kuin lievää optimismia siinä ja niin kauan kuin Suomi on demokraattinen oikeusvaltio, niin kaikki on tietenkin hyvin ja tässä on vähän todellakin niin kuin uutta otetta, mutta kyllä nykyiset EU-mekanismit on aika pitkälle sellaisia, että pelkään, että ilman todella suurta konsensusta, niin kovin pitkälle näissä asioissa ei päästä menemään. Ja tietysti sitten perusasia kaikessa on se, että miten voisimme padota ne yhteiskunnalliset kehityspiirteet, jotka ovat johtaneet tämän oikeistopopulismin ja äärioikeiston nousuun, ja jotka sitten uhkaavat demokratiaa ja oikeusvaltiota eri puolilla Eurooppaa. Me saataisiin niihin korjaus. Mutta ne keinot ei ole oikeudellisia välttämättä. Tästä oikeusvaltiosta on esiintynyt julkisuudessa myös Alla Ruusas, joka on niiden tuomioistuimen jäsen. Ja mulla on se käsitys kyllä, että tässä Suomi on profiloitunut oikein. Pidetään kiinni EU:n päätöksistä ja ne on syvästi meidän arvojen mukaista toimintaa. Nyt olisi tilaisuus yleisölle esittää kysymyksiä. Täällä on yksi malttamaton käsi. Joo. Toi osas Ilona, vaikka mä jo nähdäkin, kun mä tärisin koko ajan, että mä tahdon saada yleensä kysymyksen, mutta tämä on tämä huono puoli, kun on tottunut äänestä. Jos sallit kaksiosaisen kysymyksen, ensimmäinen on tietysti se, että mun pitää Helsingin yliopiston hallituksen puheenjohtajana niin kehua, että meillä onkin oikeustieteellisessä tiedekunnassa, joka on huomattavasti paremmassa jamassa kuin silloin, kun allekirjoittanut opiskeli siellä, niin siihen, että meillä on sekä ollut globalisaatio nyt esillä, siitähän tuli tämä Ilon maailmankomission raportti jo 2004, ja joka sitten ansioituneesti otettiin myöskin tähän kestävän kehityksen mukaan. Mutta siinä on paljon muuta, joka on ihan ajankohtaista. Enkä mä puhu tästä sen takia, että mä olin se toinen puheenjohtaja, rinnakkaispuheenjohtaja. Mutta sanoisin, että Liukkonen tuolla oikeustieteessä tiedekunnassa sitä tekee, ja sitten näyttää olevan, että on muutakin. Me pyritään tiedekulman kautta näin tekemään. Mutta se mun kysymykseni on oikeastaan tämmöisen entisen politiikon siinä mielessä, että kun puhuit Ilona, loistavasti näytit näitä kuvia, joita toivoisi saavansa käyttöönsä, myöhemmin ehtiin kaikkia valokuvaamaan, niin on se, että niin kuin totesit, niin vaalijärjestelmä on hyvin erilainen eri maissa ja antaa erilaisia mahdollisuuksia. Nyt kun sä olet osittain tämmöinen objektiivinen, osittain ulkoilta katsova tätä tilannetta, niin Suomessahan on kuitenkin henkilövaalijärjestelmä. Ja vaikka nämä isot puoluekokoomat, joita meillä nyt on ollut nämä perinteiset, niin se on aika vaikeaa tehdä sellaista ohjelmaa, joka toisi riittävästi ääniä jokaisesta tämmöisestä kipukohdasta, vaikka te ne näyttäisittekin. Mutta kun meillä on henkilövaaliasetelma, niin tämä voi olla lievästi populistinen kysymys, myönnän sen. Niin eikö meillä sitten olisi ihan mahdollisuus tehdä niin, että katsottaisiin nämä kysymykset vaalipiireittäin, ja sitten myöskin nämä voisi tämmöiset korbyt ja muutkin kuin tuomio, ja ne voisi sitten niin kuin erikoistua tiettyihin kysymyksiin ja sit sitä kautta niin kun tuoda aina sen oman ryhmänsä, kun äänet kuitenkin lasketaan yhteen. Jos Ilona ei halua tähän vastata, niin toivon, että joku muu sitten vastaisi, jotka vastaa tähän seuraavissa vaaleissa, jotka on aika pian. Kun musta kaksipuoluejärjestelmä, sehän on ihan mahdoton. Mutta tämä meidän puoluejärjestelmä, niin oletko koskaan miettinyt, että miksi nämä eivät huomaa tätä tai tuota asiaa? Plus, että saadaanko niitä kuvia?
Joo, kuvat kyllä päätyvät jakeluun ja voihan meidän myös sitä henkilökohtaisesti toimittaa, jos joku pyytää. Mutta tosiaan, eikös nämä slaidit tule jotenkin näkyville, että ne on sitten ihan vapaasti luettavissa. Itse asiassa mä oon tätä maailmalla erittäin palava Suomen vaalijärjestelmän puoltaja, koska sitä kun maailmalla menee ja näkee näitä ihmeellisiä kaksipuolueen järjestelmiä, niin siinä tulee ihan semmoinen, että ai jaa, että näinkö tämä menee, ja siinä sitten kertoo ihmisille, että meillä on Suomessa vähän eri tavalla. Ja itse asiassa vielä hauskana anekdoottina, siis mä olen saanut politiikan tutkimuksen johtavat ihmiset niin kuin vaalikoneiden faneiksi, koska vaalikoneet ovat erittäin suomalainen ilmiö ja sitä ei tunneta missään muualla. Ja ihmiset ihmettelee, että onko tämä mahdollista, koska vaalikoneethan ovat aivan loistava tapa saada henkilökohtainen mandaatti ja sitten pystytään niin kuin tsekkaamaan, että onko sitä mandaattia noudatettu. Eli on tekee ennen vaaleja sitoumuksen ja sitten sitä politiikkoa voi pitää ihan vastuussa sanoistaan jälkeenpäin. Että sehän on ihan loistavaa. Mutta silti niin hieno kuin Suomen vaalijärjestelmä on, juuri näin siinä käy, että ei, kaikki ei aina voi voittaa ja nämä kivukohdat eivät tule esille. Mutta jossain määrin se johtuu myös siitä, että ne ihmiset, joilla on eniten kipuja, eivät äänestä tai heitä eivät edusta. Ja tämän takia itse olen vähän tsekannut, että mitä ammattia poliitikot edustavat, ja tästä on tehtykin myös jonkin verran tutkimusta, niin se on, rikkaat ja koulutetut ammatit ovat täysin niin kuin yliedustettuja poliitikkojen keskuudessa, ja eräs tapa ehkä korjata tätä on asettaa ehdokkaita myös eri ammattialueilta ja eri tulotasoilta, ihan myös työttömiä ehdokkaita tai ketä tahansa, niin että ihmiset voisivat samaistua. Ja sitten mikä tärkeintä, nämä ihmiset, joilla kipuja on, niin äänestäisivät nämä ehdokkaansa eduskuntaan. Ja mun tutkimuksesta käy ilmi, että kuntatasolla tämä toteutuu paljon enemmän kuin eduskuntavaalitasolla, että kuntapolitiikka on itse asiassa tämä tärkein ja ihmisläheisin edustavuuden muoto suomalaisessa politiikassa, ja eduskuntatasolle se ei sitten niinkään enää pääse, ja vaalien budjettihan on sen verran suurempi eduskuntavaaleissa, että sekin on tärkeä, tosiaan tärkeä sellainen este, mutta kuntavaaleissa näkyy vaikka minkälaista porukkaa, ja se on kyllä tosi hieno juttu, ja sitä pitäisi edistää. Olisiko siinä vaalikoneessa yksi riski, että siellä on sellaista kysymystä, että jos saan uutta tietoa, olen valmis muuttamaan mielipidettäni? Koska jos sitten muuttaa mielipiteensä, niin sitten on tehnyt niin kuin luvan. Tässä heittää toisen aiheeseen, jonka Paavo tässä alussa otti esille, ja se on tämä porsaspaini. Tässä on aito ongelma, että kun on semmoisia asioita, että nämä haluaa, mutta Koivista käytti sanaa mutapaini. Mä luulen, että se on sama laji. Niin on. Niin että onko semmoisia asioita, joissa pitää välttää yhteenottoa, joissa voi tulla vain tappiot, eli jotka lähtee mukaan. Mutta voiko niin tehdä? Niin, puheenjohtajalla kyllä on paljon enemmän kokemusta tästä. En tiedä, onko puheenjohtaja kokeillut sitä, niin kuin, että muistat, mitä niin kuin Koivisto sanoi, että jos provosoidaan, niin ei pidä provosoitua. Ja tämmöinen, niin. Mikkeli miehet on ovelia täällä, mutta tämähän on iso kysymys, että missä voi välttää. Mutta kyllä tässä on eilen ollut hyvin mielenkiintoinen asia, kun tehtiin verkkoon semmoinen väärennetty keskustelu ministerin ja kansanedustajan välillä, jossa vastaukset manipuloitiin toiseksi. Sitten Laura Huhtasaari tuli julkisuuteen, että jos ne on sitten tämän kansanedustajan mielestä vääriä, niin hänen pitäisi tuolla julkisuuteen puhdistautua. Tämähän on ihan sietämätöntä. Siis mä tarvitsen, että se on ihan mahdotonta, että kenen tähän pitäisi puuttua ja missä. Se on niin kuin pahempaa kuin pahimmat fake news. Mitä sanon professori mieltä? No, en ehkä professorina, mutta kansalaismielipiteeni on jotenkin se, että mä oon joutunut paljon pohtimaan sitä, kun olen itse kärsimätön ja
mielestäni kohtalaisen nopea oppinen, mutta huono hermonen, niin että kenen kanssa kannattaa antautua keskusteluihin. Ja tämä on tosi vakava kysymys, koska mä itse ajattelen sitä oikeusvaltion kannalta sillä tavoin, että näistä käytännön ongelmista ja monista periaateongelmistakin voidaan keskustella, mutta mun on niin kuin mahdotonta haluta keskustella sellaisen kanssa, jonka mielipiteet on jotenkin ihmisarvoa loukkaavia tai niitä vastaan olevia. Ja tiedän, että monet hyvät poliitikot niin kuin ovat valmiita keskustelemaan ja uskovat, että saadaan niin kuin ymmärrystä sitä kautta, että keskustellaan mistä tahansa. Mutta mä oon itse tullut siihen tulokseen, että meidän on myös oltava valmiita sulkemaan joitakin ulos, jos mielipiteet ovat ihmisyyden vastaisia. Tästä, joo. Valtakunnan syyttäjä oli iso haastattelu Helsingin Sanomissa tästä aiheesta ja aika rohkea haastattelu muuten. Aika harvat asettu puolustamaan ne näkemyksiä. Että ei, se on kysymys, missä tarkoituksessa väitteet esittää, niin se mikä on lähde. Paavo. Niin mä yritän miettiä, mitä tarkoittaa se, että ei pidä provosoitua, jos provosoidaan. Ja sehän tarkoittaa semmoista niin kuin, onko se nyt savolainen asenne vai mikä, että ai sulla on tommonen mielipide. Riittääkö tämä vai ei. En mä tiedä, mutta siis ai tommostakin voi esittää. Tai jotain tämmöistä. Mut ihan vakavasti, niin siis se on iso asia. Ja koska mä yritin korostaa sitä, että populismissa tämä on tietynlainen strateginen perusasia. He pyrkivät tähän. Että toinen osapuoli provosoituu, hermostuu, esittää jotain niin kuin pikaista, vähän älytöntä, ei mietittyä ja niin edelleen. Ja se on vakava kysymys. Eli oikeastaan se vastaus oli tässä se, että oikeastaan ei pidä provosoitua, jos provosoida ei tarkoita, että ei polteta päreitä, vaan rauhassa perustellaan asia. Ja esitään vasta-argumentit. Ja kyllä mä luulen, että tämä on pitkän päälle kuitenkin se ainoa tapa, koska muuten vasta-argumentit ei tule koskaan esitellyksi. Nyt olisi pari kysymystä vielä siinä takana. Otetaan molemmat peräkkäin. Jouko Sillanpää, onko sama kysymys kuin eilen? Ei, hyvä. Mielenä ilahduttaisiin Erkkiä siitä isänmaallisuudesta puhumalla, mikä on tärkeä demari, mutta en tällä kertaa siitä puhu, vaan tähän ihan, kun tässä on tuolla erehtynyt tämmöisellä tiedolla vaikuttamisen kurssillakin, niin kyllähän tässä Jari Tervoalainen voisi sanoa, että kun tekin keskustelutte maahanmuutosta, niin miten tällaisessa maassa voidaan keksiä se ongelma, kun meidän nettomaahanmuutto on noin 10 000 henkilöä, 30 000 muuttaa tänne ja 20 000 lähtee pois, 3 000 on turvapaikanhakijoita. Tässä synkässä tilastokeskuksen ennusteessa ennustettiin sitten seuraavan 20 vuoden aikana nettomaahanmuutoksi 15 000 vuodessa. Eli tosiasiassa aika vähän se, että kyllä tämä Suomi vaan tyhjenee, että joka paikkaan riittäisi tosiasiassa tilaa maahanmuuttajille, jos niitä tulisi. Tämä on niin kuin lyhyen tähtäimen ongelma, ja turvapaikanhakijoitakin on tosiaan ehkä 3 000 tasolla. Eli tässä tulee tämä näkökulma, että kyllä tästä tiedolla vaikuttamista pitää yrittää. Eihän meidän tietenkään kannata kuvitella, että me Huhtasaari tai Halla-aho saadaan kannallemme, mutta jos ei me esitetä näitä näkemyksiä, niin eihän me saada suurta yleisöä ymmärtämään, että sen takia on tietenkin tärkeä esiintyä. Ja tietenkin tämä suuri haaste on sitten pitkällä tähtäimellä tämä Pohjois-Afrikka lähitä. Siellä on 10 miljoonia nuoria miehiä, joilla ei ole tulevaisuutta, ja nuoret miehet aiheuttaa ongelmia. Et siinä on valtava haaste, että me voidaan ruveta sotaa käymään Afrikkaan vastaan. Vaan niin kuin Erkki puhui, että vaikka on rajavalvonta, niin kyllä meidän pitää siellä hyvinvointia luovaa yhteistyötä kehittää. Mutta kyllä kai pitää olla valmis väittelemään kuitenkin vaikeistakin asioista johtavien politiikkojen. Olette kai sitä mieltä. Ollaanko tästä samaa mieltä? Joo. Joo, että asia kerrallaan pitää väitteet käydä läpi. Joo. Ja lähetetään täältä sähkö tuolle Jutta Urpilaiselle. Solidarisuus terveydys, että Afrikka on tärkeä ja se on tärkeä portfolio. Se takaa vielä. Reijo Hänninen, miten on, kun minä olen kerrannut tässä historiaa, niin tuli esille semmoinen asia, että suurin piirtein 20-luvulla tuli sama määrä henkilöitä Suomeen, tuommoinen 33 000, kuin nyt tuossa muutama vuosi sitten on tullut se, mistä kai puhutaan 32 000. Niin millainen liikehdintä tapahtui silloin 20-luvulla täällä? Tapahtuiko samanlaisia ilmiöitä? Mutta sitten toinen, että tähän, että kun tämä nyt tapahtui, niin onko näkynyt tällaista taloudellista nousua
tämän maahanmuuton seurauksena. Kun mulle tulee mieleen tämä, että kun nuo karjalaiset tuli, niin heitähän tuli lapsineen sieltä tuommoinen jotain 430 000 ja piti rakentaa taloja ja asuntoja ja mööpeleitä ja kohta ne sähköistykset ja näin edelleen, että loivat työtä. Ja sitten kun sinä Erkki, olet aika paljon ollut tekemiseen AA-luokituksen kanssa, niin mitenkäs nyt kun se uhka on, kun tässä pitäisi kuulemma hankkia jollain 10 miljardia, toiset puhuu 40 miljardia, ja Antinkin pitäisi hommata ihmisille ilmeisesti samoja lukuja, niin onko se AA-luokitus miten vaarassa muutamien vuosien kuluttua? Tästä me pidetään erillinen seminaari tästä aiheesta, mutta olisiko tähän näihin muihin kommenttia teillä? Mä voin sanoa karjalaisista nopeasti. Niin sä oot sitä tutkinutkin. Joo, ja sitten varmasti sinä tunnet historiaa enemmän kuin minä, kun sulla oli niin hieno historiallinen puheenvuoro. Mutta mä vaan haluaisin sanoa, että pysykää kuulolla, koska Matti Sarvimäki, jonka Erkki mainitsi, ja minä olemme kirjoittamassa tai tekemässä suurta hanketta, jossa me tutkitaan siirtokarjalaisten poliittista käyttäytymistä 3 sukupolvessa. Eli me ruvetaan... pidetään sormet ristissä, kun Matti on laittanut akatemia-rahoitushakemuksen siihen, niin odotetaan, että tuleeko sitä rahat, kuinka iso, mutta me haluttaisiin tutkia sitä, että kuinka siirtokarjalaisten saapuminen on vaikuttanut suomalaisten käsitykseen hyvinvointivaltiosta ja pakolaisuudesta ja kuinka nämä välittyvät sukupolvien yli. Eli toivottavasti vuoden päästä me voitaisiin puhua tästä ihan datan avulla. Lisää vaan sen verran, että erittäin hieno hanke ja toivoisin myös, että valtiovallalta löytyy ymmärrystä tutkimuksen, perustutkimuksen rahoituksen lisäämiseen. Tämä kysymys viitattiin tähän 20-30-luvun siirtolaistulvaan ja niin poispäin, tai maahanmuuttajatulvaan, mutta ei niitäkään ole tutkittu siis mitenkään loppuun asti. Et paljon olisi tutkittavaa myös itsenäisen Suomen historiassa, ja useinhan tutkimukset juuri lähtee siitä, että mitkä ongelmat me koemme tänä päivänä niin kuin merkittäviksi, niin sen kautta projisoimme niitä kysymyksiä historiaan, ja tässä olisi yksi sitten hyvä, mä voin omille oppilaille ruveta suosittelemaan tätä aihetta. Ja kaksi pientä kommenttia tähän näihin lukuihin, kun puhutaan maahanmuutosta, niin mä luulen, että on hyvä pitää mielessä se mittaluokka, mutta kun puhutaan ihmisten kanssa, pitää puhua yksilöistä. Ei voi riitä, että 10 000, se ei ole mitään. Ne katsovat aina sitä omaa ympäristöä. Täytyy kyetä kotouttamaan, tarjoamaan työpaikka, päästä työelämään, koulutuksen uralla eteenpäin. Juuri viime viikolla oli Hesarissa tutkimustulos, jossa kerrottiin, että ne jäävät sosiaaliturvan varaan, eivätkä lähde työelämään. Tämmöistä on vaarallisia pitkän aikavälin kannalta. Karjalaista tuli mieleen Mauno Koiviston yksi tarina, kun hän kertoi, hän on puhunut näistä karjalaisen tulosta Turkuun. Me syöttiin viimeistä kertaa lounasta tuolla pankissa, niin mä kysyin, että onko siellä jotain jäänyt erityisesti mieleen, niin hän sanoi, että muistan, kun menin kerran kotiin, sanoi äidille, olen nähnyt nauravan poliisin, niin äiti sanoi, sen täytyy olla karjalainen evakko. Mä haluaisin tässä kertoa nyt niin kuin semmoisen asian, jossa Mauno Koivisto oli niin kuin arvioitavana tietyllä tavalla. Käyn keskimäärin kerran kuukaudessa hieronnassa Helsingin hieroja koulussa ja siellä sitten tuli mulle semmoinen noin 30-vuotias nainen, joka hieroi sitten erittäin hyvin. Ja sitten kun hän puhui, niin mä sanoin, että mistä päin sä oot niin kotoisin? Minä olen suomalainen, mutta Pietarin läheltä. Ja sitten se piti pienen tauon ja sanoi, että niin ukki, Stalin ei tykännyt meistä suomalaisista ja ne vei ukin. Stalin vei ukin junalla tuonne Kazakstaniin. No sitten Stalin kuoli ja ukki tuli takaisin. Ja sitten tapahtui yhdessä vaiheessa ihan ihmeellinen juttu. Suomessa presidentti sanoo, että me suomalaiset voidaan tulla Suomeen. Ja ukki lähti heti.
Ja minä sitten tulin paljon myöhemmin ukin luo tänne. Sitten piti pieni tauon sanoa, että Koivisto oli niin ihana presidentti. Nyt otetaan viimeinen kierros kysymyksiä, pari kysymystä on ihan hieno, mutta on neuvottu, että 2,5 tuntia on raja, mikä ihmiset kestää sisällä. Että Matti Laitinen. Kiitoksia. Kun kuuntelin näitä esitelmiä, niin sillä viitattiin savolaisinkin, niin minä kiennän tämän kielen nyt savoksi. Kun sua nähdään, miten mennään. Että. Kun tuossa oikealla ja vasemmalla näyttää olevan noita IR-ilmiöitä, niin kuin siä on muuttuna, niin miten sinne välille jääp, ja jos ryhtyisi poliitikoksi, niin voisiko sitä millään menestyä, vai pitäisikö sitä ensin olla ärhäkkä tuonne jompaan kumpaan suuntaan, ja sitten panna peruutusvaihe, ja en minä sitä miltä olekaan. Mutta jos tästä ottaa ihan isomman kysymyksen, niin kyllähän tämä somemaailma on niin kuin paha. Et kyllä mä miettinyt, että miten mä en kanehdi yhtään nykyisiä päättäjiä, on tämä 24/7 tweetit ja Facebookit. Et jos sun pitää niin kuin reagoida koko ajan muutoksiin, niin se johtaa siihen kierteeseen, että jos sitä harkinnan aikaa, jos jotain meidän pitäisi poliitikolle suojata, on se, että aina pitää olla aikaa harkita. Tämä koskee muiden muassa ministereitä. Jos pyydetään lausuntoa illalla, niin sanoo, että mä en tänään voi antaa, mutta huomenna iltapäivällä. Mutta tämä reaaliaikainen reagointi johtaa varmaan tähän liian äkillisiin, ehkä vähän harkitsemattomiin kommenttiin, joita sitten ei ehditty pohtia. Onko teistä tässä ongelmaa tässä some, tweet, reaaliaikaisessa mediassa ja politiikan teossa tänään? Onko Ilona varmaan tutkinut sitä? Joo, siis se on ihan todella suuri ongelma ja mun mielestä Twitter pitäisi lakkauttaa ja Facebook lakkauttaa, kun poliittinen keskustelu on mennyt niin kuin sitä mukaan alemmas, mitä helpompi ihmisten on ilmaista itseään, että tämmöinen mieti ensin, kun kirjoitat, laki ei enää päde politiikkaan ja valitettavasti poliitikot ovat lähteneet tähän mukaan ja reagoineet tähän olemalla itse vähän samanlaisia. Eli tämä äärimmäinen polarisoituminen poliittisessa diskurssissa ihan kaikkialla länsimaissa on nykyään muotia. Ja semmoiset, jotka eivät siihen lähde ja ovat tämmöisiä niin kuin maltin ihmisiä ja myöntävät asioiden olevan harmaita, niin he saavat vähemmän mediatilaa nykyään. Ja se on tämä ongelma, että jos poliitikot loppujen lopuksi haluavat mediatilaa, koska se on heille hirveän arvokasta, niin ei kannata olla maltillinen, vaan kannattaa olla ärhäkkä. Ja tämä on täysin tämän sosiaalisen median ja tämän ripeän median ansiota. Eli tämä on ongelma. Samaa mieltä, ja taiteilijat on yleensä edellä tieteilijöitä ja poliitikkoja, ja Umberto Eco, joka oli 90-luvun puolesvälissä Helsingin yliopistolehden kolumnisti, niin kirjoitti tästä muutaman hienon kolumnin, jossa hän totesi, että pitäisi aina ihan sähköpostinkin kanssa miettiä, nukkua yön yli ja miettiä, mitä kirjoittaa. Että syntyy paljon turhia konflikteja, kun reagoidaan nopeasti ja huonosti perustellen. Eli juuri samoilla linjoilla kuin tässä on sanottu. Ja sitten toinen seikka on se mikä varmaan meitä, ehkä muitakin kuin minua on kohdannut, että näissä sosiaalisissa medioissa on myös addiktiiviset piirteensä. Esimerkiksi Twitteriin jää pahasti koukkuun ja rupeaa seuraamaan, että monta seuraajaa on tullut kunakin päivänä tai kunkin tunnin aikana ja niin poispäin. Ja tässä on monia sellaisia lieveilmiöitä, jotka oli tuntemattomia niinä aikoina, jolloin oikeasti niin kuin mietittiin ja pyrittiin niin kuin kirjallisesti tai jonkun julkisen puheen kautta ilmaisemaan poliittisia ja muita mielipiteitä. Ja tämä koskee myös tätä mediaa. Että haetaan sellaisia otsikoita, jos saadaan klikkauksia. Usein se on, mitä hurjempi on, niin sitä parempi. Kun näin, että täällä on Janne Virkkunen paikalla, niin tuolla oli aikanaan SOSDEM-kansanedustajille nuorille listettiin tämmöinen tilaisuus, jossa pyydettiin häntä Helsingin Sanomien toimittajana vieraaksi. Ja sitten nuoret kansanedustajat kysyivät, että no mikä olisi tapa, varma tapa päästä julkisuuteen? Ja hän sanoi, että kaksi tapaa, sanoi jotain oikein typerää tai hauku oma puolueen. Ilmeisesti jos molemmat tekee samalla, se on ihan, ootko samaa mieltä edelleenkin? Että mitä jos me tästä loppukierrosta tästä? Paavo, no sieltä, joo. Jukka, Ilona ja Paavo. No mä sanon henkilökohtaisen muiston, joka liittyy presidentti Mauno Koivistoon, jota en sanonut tuossa alkupuheenvuorossa, että
Paavo Löppönen viittasi tähän Koiviston tapaan järjestää tällaisia keskustelutilaisuuksia linnassa. Ja mä olin tavattoman ylpeä vuonna 1992, kun mut kutsuttiin tilaisuuteen, joka sitten on saanut pelottavan nimen Koiviston konklaavi. Ja pidin siellä alustuksen aiheesta, saako tuomioistuinten päätöksiä arvostella. Se kesti 5 minuuttia ja yllättäen olin sitä mieltä, että saa. Ilona. Vaikea sanoa loppusena, kun tässä on ollut niin suuria aiheita käsiteltävänä, mutta mä niin kuin inspiroiduin tästä. Mä itse olen semmoisen sukupolven edustaja, jolle Mauno Koivisto on niin kuin lapsuuden muisto. Mä olin hänen presidenttikautensa aikana niin kuin alle 5-vuotias. Mä en pysty sanomaan, että minä muistan, minkään hän oli, mutta tämän illan aikana minulle välittyi semmoinen kuva, että hän on juuri sellainen poliitikko, jota nykypäivänä tarvittaisiin. Semmoinen, joka ei lähtenyt provokaatioon mukaan. Ja mun mielestä enemmän kuin koskaan nykypäivänä tämmöistä pitäisi muistaa. Eli kiitos tästä, että saitte minut ymmärtämään jotain niin kuin oman tutkimusaiheeni kannalta tärkeää. Kiitos. Paavo. Niin, olisi hyvä, että jatkuisi Suomessa se suhtautuminen tietoon, jota nykyhallitus aivan selvästi niin kuin edustaa. Ja se oli Koiviston niin kuin hyvin selkeä perinne. Jos ajattelee suomalaisia presidenttejä, niin hänellä oli jopa tietoteoreettinen ja tiedon sosiologinen ja niin edelleen linja, joka kesti koko hänen niin kuin aikuiselämänsä ajan. Ja mä korostan tämän tiedon merkitystä. Kiitos. Kiitos Jukka. Kiitos Ilona. Kiitos Paavo. Ja samalla saan kiittää. On hieno asia, että Jelro Koivisto on ollut meidän kanssa täällä tänään. Joskin presidentti Halonen. Jotkut ajattelevat, tuleeko ensi vuonna samanlainen seminaari, mutta ilmeisesti perinne alkaa olla aikoin vahvataan. Nyt jo 3., niin vuoden perästä samana päivänä, samaan aikaan, samassa paikassa on ilmeisesti 4. Kiitoksia kaikille.